Hei, minä olen Tapio Mäkeläinen ja tämä on minun kotikaupunkini Tallinna. Tervetuloa! No niin, nyt me ollaan halvan oluen etsinnässä päädytty tänne Lasnamäen reunalle, itse asiassa Majakka-kadulle. Ratikoilla 2 ja 4 pääsee keskustasta tänne oikein kivasti. Ja tässä vieressä nyt on talo osoite Majakka 54 ja samanniminen baari Majakka 54 on tuossa talon kellarissa. Näissä vanhoissa neuvostokauden taloissa oli suuret kellaritilat ja 90-luvun alussa ne otettiin käyttöön liiketiloina ja niihin perustettiin aika monta tämmöistä pientä ravintolaa ja baariakin, mutta nykyisin ne alkaa olla melkein kaikki jo kadonnutta kansanperinnettä, mutta tämä Majakka 54 on edelleenkin olemassa. Mennään katsomaan mitä olut täällä maksaa. Niin, bar, Majakka 54, olut 2,80 tuopillinen, ihan hyvää laakeria ja makukin on kunnossa. Ja siis 2,80, miettikää nyt. Keskustasta Raativuonen torilta tai siitä Pirun aukiolta, siis noin varttitunti ratikkamatkaa tänne maksimissaan, se on jo sisällä. Sillä samalla rahalla, millä sä ostat sen yhden oluen sieltä Raatihuoneen torin terassilta, sä juot täällä 3 tuopillista olutta. Ja ympäristö on mielenkiintoista, turvallista, baari on siisti, okei. Henkilökunta ehkä nyt ei osaa suomea, mutta kyllä siis venäjänkielinen henkilökunta on palvelualtista ja taatusti tietää, mitä sä haluat ostaa. Onko se sitten vodkaa tai olutta tai vaikka muiden päätä. Tervetuloa tänne. Ollaan edelleenkin Majakka-kadulla. Tämä on nyt Majakka 36, eli 100 metriä. Tultiin sitten Majakka 54. Talossa on kellari ja kellarissa on taas baari. Ja myydään taas olutta ja samaa olutta kuin edellisessä paikassa, itse asiassa samalla hinnalla. Me mennään silti katsomaan sisällä, mitä siellä näyttää. Siisti paikka, pieni. Asiakkaita oli 2 plus me. Olut oli sen 2,80 pavariaa. Voileipiä 3 ja sitten oli tsepurekkeja. Noin kaukaasilaista tyyppistä ruokaa juuston kanssa lämmitettynä. Oikein herkullista. Ja juttu seuraakin löytyy, eli hyvä paikka. Suositellaan. UFO-pubi. Taitaa olla keskustalon viimeinen tämmöinen kerrostalon kellarissa oleva kapakka. Asiakas kohderyhmä selvästi on suomalaiset. Tämä mainos ja tuo mainos tuolla oven yläpuolella ovat molemmat suomenkielisiä. Mainostetaan huokeaa olutta tai kaljaa, niin kuin tuolla sanotaan 3,30.
Ja tässä sanotaan, että keittoakin on, suppi on. Mennään katsomaan mitä soppaa sieltä saa. Se halvemman oluen metsästys ei ole aina ihan helppo juttu, että onko se pullopurkki, onko se tuoppi 0,4, 0,5 litraa. Ja sitten on kaikki maailman tarjouksia. Nyt me ollaan Vallibaarin luona ja tässä kerrotaan, että olut on 3–4,5 euroa, mutta sitten on tarjous, jos ostat 3 olutta, niin se on yhtäkkiäkin vain 8 euroa. Mutta miten sä yksi ihminen juot ne 3 olutta? Pitää olla 2 kaveria mukaan. No niin, suvun keskellä me ollaan päädytty tänne Pohjois-Tallinnan Kobliin. Tällä kierroksella me yritämme löytää Tallinnan halvimmat oluet. Sälkeni takana on ravintola Kiinteistö, jossa taitaa olla mukaan nyt jo 3. eri ravintola. Tämä SOS-baarikin on tässä aika pitkään jo toiminut ja siinä me nyt mennään katsomaan, että mihin hintaan sieltä olutta saa. Aika huokealla näin veikkaisi. SOS-baari on käyty tsekkaamassa. Oluen hinta on 20 senttiä kalliimpi kuin se kaikkein huokeimmissa, mutta täällä saa 10 eri olutta. Kaikkien hinta on 3 euroa. Että tavallaan ehkä se kaikkein huokein tähän mennessä, mutta yksi vielä odottaa tsekkaamista. Helmikuun lopun 24 kierros on Tallinnassa tehty ja halvin olut, joka löydettiin, niin oli 2,80. Se oli Hollannissa valmistettua Bavariaa. Mutta jos nyt ollaan ihan rehellisiä, niin 3 eurolla saatiin SOS-baarista olutta ja 3,20 niin UFO-pubista ja sitten oli valikoimaan molemmissa jo 10 tai toistakymmentä olutta. Eli se on se hintaluokka tällä hetkellä Tallinnassa. Ehkä jostain, jos todella ei etsisi, niin voisi jonkun purkin olutta löytää halvemmalla tai siis vajaan puolen litran tuopillisen kenties, mutta siis tää on se hintataso tällä hetkellä Tallinnassa. Se on noussut ja varmaan nousee jatkossakin, mutta siis kuitenkin varsin huokeaa. Ja mikä on niin kuin sellaista, mitä ollaan pantu merkille tänään, niin kanta-asiakkaita löytyy. Tässä Sitsimään keltarissa meidän takana on kanta-asiakkaat paikalla ja UFO-pubissa nähtiin 3 suomalaista varttunutta herrasmiestä, jotka olivat tulleet Viking Linella UFO-pubiin nauttimaan kilohäilivoileivät ja 1 oluet ja lähtivät takaisin Suomeen. Ja kuulemma tekevät näin niin kuin 4 kertaa vuodessa, ovat tehneet niin vuosia. Eli siis tällaisia asiakkaita tarvitaan Tallinnaan. Siis suomalaisia ja virolaisia, jotka käy niissä samoissa paikoissa, jotka on vähän tuntemattomia tai niitä rohkeita uusia suomalaisia turisteja, jotka uskaltaa lähteä uusia paikkoja kokeilemaan.
älkää jääkö sinne vanhaan kaupunkiin kököttämään, vaan lähtekää rohkeasti tämmöisellä kaupungin bussilla tai ratikalla liikenteeseen, löytäkää se oikea oma Tallinnanne. Tervetuloa Tallinnaan ja kiitoksia kaikille.